perkele, sehän on keskiviikko taas. Juu. No siis mä nyt tällä viikolla silleen, tai viime viikolla yritin silleen vähän niinku liikkua enemmänkin. Ja kyllä silleen niinku urheilinkin hiukan enemmän, että kävin niinku joka päivä suunnilleen leikittämässä sen kornos. Pienen lenkin, mutta niinku saa itselleenkin hien päähän ja niin edespäin. Ja no siis tottakai viikonloppunahan nyt oli, mitä oli, että Venäjä kaatui ja Ruotsi kaatui ja toi se MM-kulta silleen, että sitten meni vähän niin kuin juhlimiseksi viikonloppu ja sitten ei tullut oikein katsottua, mitä tuli syötyä, niin tossa näkyy tuo lopputulos. Se ei nyt ole ihan oikeaan suuntaan menossa vielä, mutta kyllä tästä alkaa nämä juhlat tästä loppumaan. Vielä olisi viikonloppuna pikkuhiljaa synttärit, niin silloin olisi vielä jotain pientä syötävää, mutta kyllä siitä sitten taas aikanaan. Mutta joo, ei mulla kai muuta. Mikä katsoo, onko noin muuta palkavuokka. Olihan ne. Tähän loppuun vielä pari hassua kuvaa ja yksi video.